Täällä on olohuone, jotka tavarat on levitetty jo pöydälle. Ja vihdoinkin Katariina on päässyt surffaamaan. Kattokaa sen ilmettä, se on tyytyväinen. Nyt mennään katsomaan tänne päin. Täällä on hienot lattiat ja hienoja kalusteita. Äiti on pantu tuonne pikkukoppiin. Päästä äiti pois sieltä. Ei vaiskaan. Ei siellä ole, se on joku varasto vaan, ei avata sitä ollenkaan. Mennään tänne päin. Tuu näyttää Kristiina, tuu selittämään mitä täällä on. Mummon ja Paapalla ja Jarnon ja Pauliinalla. Mene siinä edellä, näytä missä on sun huone. Missä on tuo makuuhuone tuolla? Jaha, onko se mennyt jo hukkaan täällä? Täällä on. Tänne meni Kristiina. Tänne näin. Täällä Karoliina ja Katariina varmaan asustelee. Tossa on niillä kaapit. Ja täällä niillä on maisemat. Tämmöiset maisemat näkyy pihalta ja käsketään häipyä vaan. Sitten mennään kattoo täältä vielä eteenpäin. Ovi kiinni. Täällä on vanhempien makuuhuone. Hienot kaapit täällä on. Ja hieno sänky ja hienot maisemat. Äiti on suihkus, ei mennä sinne. Ja täällä on keittiö, jossa on kaikki. Kattokaa nyt mitä täällä on, jääkaappiinkin on jo valmiiksi laitettu juustoa ja makkaraa. Kyllä kelpaa. Ja isäntä on tosi ystävällinen ja avusti meitä, että missä kannattaa käydä täällä. Tosta näkyy ikkunasta Douro River, Dourojoki. Ja tuossa vastapuolella on Kaija, on toinen kaupunki, joka on kuuluisa siitä portviinistä. Siellä ne kaikki portviinit pullotetaan.